kun kuva tulee sitten korkeushyppypaikalta. Ja siellä on Jouko Kilpi. Ja menee komeasti yli. Rimahan on nyt kuitenkin vasta 2.15. Ja siitä on Mikko Levola kerran pudottanut. Jouko Kilpi oli ensimmäinen. Ja nippa nappa putoaa Rima alas. Pienet nokoset ennen kuin aloittaa tämän homman. Hänhän on maailman ennätysmies, joten ei ole vielä kiire. Ja nyt menee myös sitten Veli-Pekka Kokkonen yli, mutta hän on kisassa toistaiseksi heikoimmalla pelillä. Tässä hidastettuna. Ja kisaa johtavat nyt siis Jouko Kilpi ja Stefan Karlsson, mutta kuten sanoin, Sjöberg ei ole aloittanut. Ja nyt siis Karlssonin toinen yritys, mutta hän pudottaa. Ja näin ollen Rimaa 2.18 ja Veli-Pekka Kokkosella Suomen mestarilla kolmas yritys. Ja pudotus, hän jää 2.15. Hän on joka tapauksessa paremmalla pelillä kuin Veli-Pekka Kokkonen. Hän jatkaa, meni yli. Ja Sjöberg ei ole vielä aloittanut. Seuraava riman korkeus on 2.21. Stefan Karlsson hyppäsi samalla näin tämän vuoden parhaansa, sillä 2.18 on 3. Ja siinä menivät Vainio ja Eklund ohi. Näin lähtee Patrick Sjöberg ensimmäiseen maaotteluhyppyynsä ja ylittää kevyesti. Joka ylitti ensimmäisellään 2.21 ja on siis Sjöbergin kanssa mennyt tuon, ja nyt Thomas Eriksson, hänelläkin ensimmäinen yritys. Ja selvä pudotus, näin ollen tämänhetkinen järjestys, siitä se tulee ja hän ylittää tällä hypyllään 2.21. Näin se kävi, aika tyylikkäästi. Jouko Kilpi hän hyppäsi. Siinä ei ollut puhtia, ei sitten alkuunkaan, ja näin. Mikon paras tulos tältä on 2.23 ja hänen ennätyksensä hän on 2.26. Selvä pudotus, hän putosi lähes-riman päälle tuossa. Ja näin seuraavaan hyppäämään sitten Thomas Eriksson, toinen yritys, ja hänkin pudottaa. Sikäli, jos Levola ei käy, mutta hänen perässään tuleva Mats Torell oli kierroksen jäljessä. Ja näin Stefan Karlsson. Selvä pudotus, ei ollut lähelläkään. Mutta aikaan Mikko Levola lähtee sitten ja pudottaa, ja Mikon tuloksen. Levola ottaa kolmannen tilan. Ja Thomas Eriksson 4, Stefan Karlsson 5, kaikilla 2.18, mutta nyt ensimmäinen yritys, Patrick Sjöberg 2.24. Ja reippaasti kilpailun voittaja Patrick Sjöberg saa hyvän kannustuksen yleisöltä yrittäessään toista kertaa 2.30. Hänhän on jo kilpailun voittaja. Toinen yritys, Rima 2.30. Ja siinä oli ilmaa välissä vaikka millä mitalla. Stadionin ja maaottelun ennätys on muuten korkeushypyssä 2.33. Rima, stadionin ja maaottelun ennätys 2.35. Hyppäjänä tietenkin Patrick Sjöberg. Maailmanennätysmies. Maailmanennätys on muuten 2.42. Ja Sjöbergin kolmas yritys tästä 2.35. Ja pudotus ja voittotulokseksi jää 2.30.